Namaste. Ja tänäänkään ei ole pillu mielessä. Mies kun tulee tiettyyn ikään, ei sillä pelaa enää mikään. Minä olen impotentti. Myös sillä henkisesti, että mä en ajattele seksuaalisia, mutta puhun niistä kuitenkin mielelläni. Arvoisa kuulija, tämä on johdatus naisen sieluelämään. Emme siis lähde tämmöisestä hypoteesista, että naisella ei ole sielua. Kyllä, sillä varmaan on, mutta Kerro, peini, ken on maassa kaikkein kaunein. Naiset viettävät aika monta tuntia viikossa peilin edessä. Ja mitä enemmän he veikkaavat sitä, meikkaavat, niin sitä luontaan työtävimpiä he ovat minun mielestäni. Hieman tätä biologista perustaa nyt haluan tässä tarkastella. Eli suurin osa naisista on pillunaamoja. He tekevät naamastaan vitun. Ja kuinka niin? Kerran kuukaudessa nainen ovulaation jälkeen, jolloin on mahdollisuus tulla tiineeksi, niin naaraalla, ihmisnaaraalla, alastomalla apinalla, naisella silmäterät laajenevat, poskiin tulee vienoa punaa ja huulet vähän turpoaa ja tissit kanssa. Saunapuhtaasta naisesta herkällä katseella voisi havaita tämän, että nyt olisi ottikalenterissa sopiva hetki lisääntyä ja täyttää maa. Niin. Mitä nainen tekee? Hän kiusaa miehiä. Meikaten siten, että huulissa on punaa. Mutta naiset eivät tiedä sitä, että punaiset huulet eivät kiihota miestä. Ne eivät muistuta ollenkaan kiihottuneen naisen häpyhuulia. Parhaiten toimii joku kosteusvoide tai joku hopean harmaa. Tarkastelkaa miehet partnerinne pillua kiihotustilan aikana, niin ei ne heltat siinä ole kirkkaan punaiset. Se on ylitsevoimakas signaali, joka saa miehet hämmennyksiin, että mitä vittua. Ja sitten laitetaan poski punaa ja sitten koitetaan saada silmät mahdollisimman suuriksi. Pannaan siihen 10 senttiä pitkät jatkoripset ja kaikkea saatana vedetään naamaa. Naisen sielun elämä keskittyy naamataulun nypläämiseen. Mutta voi meitä miespoloisia, kun me olemme tämmöisessä myrskyn silmässä, kun kaikki naiset ovat otillaan. Kaikilla on huulen seutu noin niin kuin töröllään sillä lailla lupaavasti. Ja eihän me miehet sille mitään mahdeta, että meillä tämä biologia perustuu tämmöiseen
näön kautta tulevaan signaaliin. Me emme haistele tuota naaraan persettä tai pimppaa eikä kainaloita. Ehkä joskus ammoin miljoona vuotta sitten meillä oli parempi hajuaisti, joten saattoi haistaa naaraa hiehajusta kainalon kautta, että nyt olisi sopiva aika lisääntyä. Sillä eihän mies juurikaan suunnittele lisääntymistä, vaan kiihottuu näkemästään seksuaalisesti ja on valmis panemaan ketä vaan, joka semmoisia rohkeita signaaleja lähettää kasvojen seuduiltaan. Joo. Niin, tässä sitä nyt oli johdatusta naisen sieluelämään, että päin vittua menee miesten maailma. Meidän pitäisi päivät olla tuolla stadionilla painimassa ja sitten mennä tuonne foorumille illalla keskustelemaan filosofioita. Siellä antiikin Kreikassa naiset kulki toinen rinta paljaan saadakseen edes vähän huomiota ja hennalla värjättiin päätä ja kyllä niillä naisilla on ollut aina tämä sama peli. Juu, hienompaa olisi, aika paljon hienompaa, jos meilläkin naiset kulkisi sillä lailla hunnutettuun, että vähän silmät näkyy, niin ei olisi tämmöistä ylitsetarjontaa, niin miehet voisi keskistyä noihin henkisempiin asioihin, sillä tämä oli se, että naisella ei ole sielua.